Tänään me puhumme sitten tästä isoa vanhemmuudesta. Anteeksi, mistä no, sinä puhut? Isoa vanhemmuudesta! No niin, mä tietysti. Kuule, minkälainen sinun mielestä on tämän päivän vanhuskuva? Vanhuskuva! No sehän on aika kirkas minun mielestä, kirkas. Kun se on niinku muuttunut ihan semmoiseksi, että siinä ei paljon mitään näykkää. Tervetuloa mummoniskoon!